Olen Euroopan parlamentin jäsen Mitro Repo. Lupasin toimia parlamentissa ihmisen äänenä ja niin olen tehnyt. Nyt pyydän sinulta valtakirjaa jatkaa työtäni. Maailmanlaajuisesti Eurooppahan on vain pieni niemi ja muutama saari. Tämän porukan kanssa meidän on kuitenkin tultava toimeen, neuvotellen ja sopien, ei räyhäten tai änkyröiden. Suomen ääni on saatava kuulumaan Brysselissä paremmin. Brysseli on otettava haltuun. Euroopan unioni ei ole täydellinen. Se on ihmisen luoma ja vielä keskeneräinen. Se ei ole itsetarkoitus, vaan työväline, jota pitää viilata ja terävöittää. Siihen tarvitaan suomalaista taitoa, työtä ja sisua. Haluan tarjota vastuuttoman Eurooppa-hehkuttelun ja hysteerisen Euroopalla pelottelun väliin kriittisen ja rakentavan vaihtoehdon. Se on maltillinen suomalainen linja. Eurovaaleista on tulossa linjavaalit ja muutosvaalit. Komission jääräpäinen politiikka talouskriisin hoidossa on epäonnistunut. Nyt tarvitaan vaihtoehtoja ja rohkeita poliittisia avauksia. Sinä olet päättäjä ja sinä vaikutat. Sinä äänestät ja sinä valitset. Valitse maltillinen suomalainen linja. Mitroa ja Nitroa. Lisää politiikkaan.